Varmasti sitten kaikki kuulette hyvin. Voisitte näyttää peukalotin tai muuta merkiksi siitä, että kuulette hyvin ja että show on alkanut. No niin, joku taisi sanoa jotain. No niin, hyvin kuuluu. Täällä me siis olemme. Loistavaa. No niin. No, olette kuitenkin jo kuulleet hieman keskusteluamme. Kiitos, kiitos. No niin, meillä on ollut pieni tekninen ongelma. Yritimme saada monikielisen webinaarin käyntiin. Ja tämä on ensimmäinen kerta. Ja tässä on ollut vähän teknisiä virheitä. Pyydämme anteeksi. Mutta show goes on. Show jatkuu. Ja haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleiksi. Tämä on yksi meidän säännöllisiä HPE Tech Data webinaareja. Ja tänään meillä on esittelijänä Allen HPE:stä ja erikoisvieraana meillä on tänään Ian Nutanixista. Ja tämä on seminaari, joka äänitetään, ja Rouge, olet painanut äänitysnappia, eikö vain? Kyllä, hienoa. Me siis äänitämme tämän webinaarin siksi, että voitte katsoa tämän webinaarin myöhemmin, että se on käytettävissänne ja myöskin, että kollegat pääsivät tähän käsiksi myöhemmin. Ja näen, että monet teistä olette täällä paikan päällä ja että monet teistä olisivat halunneet päästä, mutta eivät ole päässeet tulemaan. Ei hätää, me äänitämme tämän ja me laitamme tämän webinaariin. Tämä webinaari Tech Data Channel Academy, joten haluan nyt jakaa äkkiä näyttöni ja näyttää teille pari diakuvaa. Hyvin nopeasti haluan kertoa, että mitä me tulemme tekemään tänään, mitä me tulemme kuulemaan ja näkemään tänään. Aiheenamme on HPE GreenLake Nutanixille, eli yksityispilvipalvelut ja tietokantapalveluina annetaan nyt Allenin ja Ianin tehdä taikaa. Ei nyt ihan vielä, mutta kohta, mutta ensin haluan kuitenkin kertoa lyhyesti, että mitä Channel Academy on. Channel Academy on verkossa oleva tukivälineemme ja se on täysin ilmainen kaikille Tech Data-kumppaneillemme ja heidän kollegoilleen. Channel Academyssä meillä on siis paljon GreenLake-sisältöä kumppaneina. Te olette esittäneet monia kysymyksiä GreenLakeista, mitä jos asiakas ei ole valmis käyttämään GreenLakea, mitä sitten ja kuinka GreenLake voi auttaa asiakkaita, niin kuinka se auttaa minua kasvamaan ja kuinka se auttaa yritystäni kasvamaan. Ja nämä kaikki kysymykset on koottu sellaisiksi lyhkäisiksi koulutusvideoiksi, joissa käsitellään kaikki GreenLakea koskevat asiat sekä paljon muutakin. Ja monia muita asioita, jotka koskevat esimerkiksi varastointia. Minä itse en ole mikään teknologian asiantuntija, olen pelkkä koulutuskehittäjä. Minulle tärkeää on, että teillä on käytettävissä nämä pienimuotoiset koulutusmoduulit, joita voitte käyttää tai jotka voitte suorittaa kahvitauolla tai matkustaessa ne kokoukseen, jolloin teillä on ehkä 10 minuuttia aikaa käveistä katsomassa näitä koulutussessioita. Olemme kääntäneet sisällöt monille kielille ja käännämme myös tämän verkkoseminaarin eri kielille. Näin sisältö on käytettävissänne omalla kielellänne, ja näin tässä on jotakin järkeä. Katsotaan tämäkin asia nopeasti. Haluaisin myös esitellä teille Tech Data Channel Academy. Rouge, voisitko sinä siirtää meidät chatti-osioon, että kaikki pääsevät siihen? Tästä näkee hyvän yleiskuvan Channel Academystä. Tässä ovat meidän toimittajamme. Ja tässä on HPE. Ja jos napsautatte kohtaa, kirjaudu sisään tai rekisteröidy, siirrytte tälle sivulle. Jos teillä on In Touch-kirjautumismahdollisuus, silloin pääsette sisään yhdellä ainoalla napsautuksella. Napsautatte tähän yksinkertaisesti ja siirrytte In Touch-tilitietoihinne. Ja näin pääsette käsiksi sisältöön. Jos teillä on rekisteröitymistiedot, niin sitten syötätte sähköpostiosoitteen ja sananne ja pääsette sillä tavalla Tech Data Channel Academyin. Haluaisin myös näyttää pikaisesti, kuinka löydätte GreenLake-sisällön. Anteeksi, minun internetyhteyteni hieman kenkkuilee ja tähän menee nyt vähän aikaa. Ja sitten kun tämä kojelauta ilmestyy, siirrytte Add to Library-kohtaan lisää kirjastoon osioon, joka on tässä. Ja sieltä haette HPEn. Kuten näette, tämä on monitoimittajakoulutusalusta kumppaneillemme.
Tässä siis on hyvin paljon toimittajia. HPE on yksi suurista toimittajistamme ja HPElla on valtavasti koulutussisältöä, joten napsautatte GreenLakeä ja kirjaudutte. Ja tämän tehtyänne palaatte portaalillenne, joka on Tech Data Channel Academyn kotisivu. Ja sitten siinä on osio nimeltä My Library, eli kirjastoni, joka on vasemmanpuoleisessa valikossa. Sitten kun se ilmestyy ja napsautatte My Library-osiota ja sitten napsautatte HPE:tä tai kirjoitatte GreenLake. Ja tämä tulee silloin näkyviin ja kun napsautatte sitä, näette kaiken tarjolla olevan koulutussisällön. Voitte hakea otsikon mukaan tai kielen mukaan ja niin poispäin. Ja te tulette näkemään sisällön ainoastaan teidän omalla kielellänne. Jos olette Ranskassa, näette ranskankielisen sisällön. Jos olette Saksassa, näette saksankielisen sisällön. Englanninkielinen sisältö kuitenkin tarjotaan kaikille. Tässä on kaikkien saatavilla. Näin helppoa se siis on. Näin helppoa on päästä käsiksi opetussisältöön. Lähetämme teille sähköpostin kuitenkin webinaarin jälkeen, jotta teillä on kaikilla suora pääsy tähän sisältöön. Teidän ei tarvitse tehdä muuta kuin napsauttaa linkkiä, jotta pääsette sisältöön. Tämän verran siis Tech Data Channel Academystä. Ja Alan, annan sinulle nyt puheenvuoron. Kiitos. Kiitos, Angie. No niin, no. Sillä aikaa, kun diat latautuvat, esittelen itseni. Olen Alan Gregory. Huomenta teille kaikille ja kiitos, että olet liittyneet tähän etätapaamiseen. Toivon, että te ja teidän läheisenne voitte hyvin ja olette kaikki terveitä. Minä työskentelen HPE:llä maailmanlaajuisessa Greenlight-divisioonassa ja olen markkinointitiimissä ja työskentelen Nutanixin kanssa sekä joidenkin muiden ISV-avainkumppaneidemme kanssa. Ja hienoa, että Ian, sinäkin olit tässä läsnä, koska niinkin eväsi puhumaan asiakkaistamme ja kumppaneistamme ja suhteemme vahvuuksista ja menestyksistä. Kuten Angie on jo sanonut, käymme yhdessä tämän asian läpi tänään ja alkajaisiksi kerron teille HPE Nutanix-kumppanuudesta ja esitetään teille muutama kuva HPE GreenLakeista sekä hyödyistä, joita me yhdessä tarjoamme asiakkaillemme. Sen jälkeen Andy esittelee itsensä ja kertoo teille nykyisestä salkusta, ennen kaikkea yksityisistä pilvipalveluista ja tietokantapalveluista. Hän kertoo vahvuuksistamme niistä asioista, joissa olemme menestyneet. Lopuksi kerromme parista asiakaskokemuksesta, jotka ovat olleet todellisia menestystarinoita ja lopuksi kerron, miksi kanavakumppanimme alkavat ja nojautua HPE GreenLakeen. Haluamme, että ymmärrätte, miltä oivallinen HPE GreenLake asiakas näyttää, ja luulen, että varmaan edetessämme herää kysymyksiä. Aloitan siis nyt. No niin, Sean, vaihtaa dioja. Hienoa, no niin. No niin, no sitten. Kuten sanoin, minulla on ollut ilo ja kunnia työskennellä HPE Nutanix-suhteen parissa loukakuusta 2019 lähtien, jolloin tämä lähti käyntiin ja yhteistyö on ollut todellinen menestys. Olemme nähneet monta uutta asiakasta mediasektorista ja edessämme on vielä monia hyviä mahdollisuuksia. Silloin kun asia toimii hyvin ja sitoudumme ja on hyvä yhteisymmärrys, voitamme. Oli mielenkiintoista astua näihin kenkiin vaiheessa, jolloin Nutanix oli oikeastaan kilpailija meille. Siksi oli vaikea ymmärtää, miten voisimme olla parempia ja vahvempia yhdessä, mutta asenne muuttui hyvin nopeasti ja tekin tulette ymmärtämään, miksi kuviot muuttuivat, kun käymme läpi nämä arvokohdat tässä. Valinnanvapauden tarjoaminen on keskeistä digitaalisen muutoksen aikakautena ja sellaisten ratkaisuiden tarjoaminen, joissa kaksi alan johtavaa yritystä toimivat yhdessä ja tukevat toisiaan, oli asia, jonka asiakkaamme ottivat avosilmin vastaan. He kykenivät näkemään tässä heti suuren arvon. Valioliigaa johtavien yritysten kanssa työskentely oli selvä mahdollisuus saada jotain uutta ja arvokasta. Tämän lisäksi on tärkeää, että asiakkaat luottavat itse teknologiaan. Me olemme ponnistelleet kovasti ja tulemme edelleen ponnistelemaan kovasti varmistaaksemme, että DX-alusta optimoidaan täysin ja että se sertifioidaan ja se on suunniteltu pitäen asiakasta mielessä aina. Toisin sanoen, yksin Nutanixin valteista on kyky yksinkertaistaa, tehdä hallinnoinnista helppoa ja tehokasta. Toisaalta on HPE GreenLaken laitteisto on lisätty Silicon Root of Trust ja toisaalta meidän tarjomat tukivaihtoehdot, jolloin tulos on hyvin vakuuttava tuote ja palvelu. Ja sitten ovat
Pilvet, pilvipalvelu ei ole enää määränpää, se on matka, se on kumppanuussuhde, joka voi auttaa asiakkaita digitaalisessa muutosprosessissa tarjoamalla pilvipalveluita paikan päällä. Me voimme toimia luotettavana neuvonantajana tarjoamalla palvelua, jota me nimitämme pilveksi, joka tulee luoksesi. No niin, tässä on pieniä ongelmia nyt näytön kanssa. No niin. No siis HPE:llä me uskomme, että pilvipalveluiden tulee olla asiakkaiden luon ja asiakkaan ehdoilla. Siksi mainitsen ensimmäiseksi, että olemme vahvasti edge to cloud koulukuntaa. Toisin sanoen, että laskentateho ja varastointikapasiteetti ovat siellä, missä käyttäjä. Voimme tehdä tämän ottamalla huomioon asiakkaiden suhteen Equinixiin ja Sirrukseen. On 4 pilaria, jotka kantavat tätä rakennusta. Ensiksi on itse palvelu. Kuten tiedätte, asiakkaat ovat hyvin paljon pätevämpiä teknologisesti kuin aikaisemmin. He ovat proaktiivisempia, tietoisempia ja he mieluummin palvelevat itseään kuin seisovat jonossa ja ottavat vastaan pitkiä asiakastukipalveluita. Elämme todella instant-aikakaudella nopeamman käyty- ja pääsyn aikakaudella, mikä tuottaa nopeampia tuloksia. Elämme myös itse palvelualustoiden aikakautta. Ja olemme huomanneet, että asiakkaat haluavat voida tarjota enemmän haarautumiskohtia noodeja ja tietokantaisinstansseja edetä pelkällä napin painalluksella ja säästy pitkältä aikaa vieviltä prosesseilta. Törmäämme usein yrityksiin, joilla on tiukka budjetti. Emme ole koskaan kuulleetkaan joustavista budjeteista. Pelkkä kapeksin, siis pääomakustannusten huomioon ottaminen on kapea katseista. Maksakäytön mukaan mallit tukevat asiakkaiden rahoitusjoustavuutta. Tämä on totta myös IT-osastoille. Ne auttavat asiakkaita vapauttamaan pääomaansa. Ne myös tarjoavat paremman tavan jäljittää käyttöä ja valvoa kuluja sekä mukauttaa kulut liiketoiminnan tuloksiin. Suorentaminen, pienentäminen, suorentaminen, pienentäminen määrittää resurssit ja rahoitukset joustavuuden ja rahoituksen joustavuuden tarve ovat todella tärkeitä asioita. Maksat käytön mukaan mallit mahdollistavat resurssien määrän skaalaamisen aina tarpeen mukaan, kevyesti, helposti. Siinä vaiheessa, kun resursseja tarvitaan enemmän, niin on saatava heti käyttöön. Skaalattavuus on hyvin tärkeää, varsinkin tietokannan skaalattavuus, erityisesti sovelluskehittäjille. Kysyntään vastaaminen välittömästi ilman seisokkiaikaa on välttämätöntä. Keskeistä tässä on tehokas skaalaus. Voimme hallinnoida palveluita ja saada tuloksensa mukaan aikaiseksi. Infrastruktuurit ovat yhä näkymättömämpiä ja niin sen kuuluu olla. Hyvä, toimiva ja tehokas infrastruktuuri antaa mahdollisuuden asiakkaan tiimille keskittyä itse asiaan, hankkeisiin ja strategisiin aloitteisiin sen sijaan, että he joutuvat pyörimään päivittäisten operaatioiden keskuudessa. Hallinnointipalvelu voi operoida ratkaisuja sekä hallinnoida niitä turvallisesti. Monet palvelut ja yhteistyöratkaisut voivat auttaa nopeuttamaan digitaalista muutosta, mutta kokonaisvaltainen strategia, jossa otetaan huomioon teknologia, ihmiset, talous ja skaalattavuus on eri asia. Kuinka siis GreenLake toimii? Tämä käydä esittää todellista käyttöä ja todellista kustannusta asiakkaalle. CapEx-ajattelutavan mukaan asiakas ostaa ensiksi, sijoittaa suuren määrän rahaa ylimitoitettuun ratkaisuun. Liian suureen sellaiseen, mitä he eivät oikeasti tarvitse. Me taas mitoitamme tarkasti asiakkaan tarvitsemat resurssit heti alusta. Alhaalla on laitteisto, tuossa on kapasiteettipuskuri, siis vara, johon asiakas pääsee heti käsiksi tietäen, että tämä kapasiteetti on aina käytettävissä. Asiakas rauhoittaa tieto siitä, että tarvittaessa lisäkapasiteettia saa välittömästi ja vieläpä ilman riskiä. Sitä mukaan, kun ympäristö kasvaa ja sopimus on voimassa, teemme työtä asiakkaan kanssa ja käytämme kapasiteetin hallinnointivälineitä varmistaaksemme, kuten jo sanoin, että kapasiteetti on aina käyttövalmiina ennen kuin sitä tarvitaan. Tämä merkitsee satojen tuhansien dollarien säästöjä, se ei sido käteistä, mikä on erittäin tärkeää. Tämä on varattu määrä. Tämä on määrä, johon asiakas sitoutuu. Se on pieni kuukausimaksu, johon asiakas sitoutuu. Ja lisäämme siihen tuon joustavan puskurin, josta HP kantaa risken. Joten asiakas voi pomppia ylös ja alas puskurivyöhykkeen puitteissa tarpeen mukaan.
laitteistoja ja kapasiteettia lisätään pelkällä muutostilauksella. Eli ei ole mitään pitkiä raskaita hankintaprosesseja, kuten on tavallisesti tehtävä tilatessa lisätä laitteistoja, tilatessa lisälaitteistoja. No niin, no sen verran osaltani luulen. Ai ai ai, anteeksi, anteeksi, erehdyinkin. No niin, mitä tämä siis tähän saakka hienoa? No niin, kaikki mitä tähän saakka on nähty on todella hienoa, mutta anteeksi nyt vain, sekoili vähän. No niin, mitä tämä kaikki itse asiassa tarkoittaa? Tämä kuva on todella mielenkiintoinen. Forster kääntyi asiakkaidemme puoleen, jotka käyttivät HPE GreenLake-leikkiä ympäristössä. Kerron nyt oikeasta asiakaskokemuksesta. On kolme tärkeää osa-aluetta. Aika, kustannukset ja riskit. Nopeampi arvon saanti tai käyttöönotto merkitsee tietenkin kustannussäästöjä. Aika on asiakkaille valttia. Mitä nopeammin he voivat markkinoida palveluitaan, sen parempi. Tavallisesti kiertoaika olisi paljon pidempi, kuukausia pitkä, mutta nyt ratkaisujen nopeus mahdollistaa palveluiden asettamisen markkinoille hyvin nopeasti ja sen takia myös tulojen saannin paljon nopeammin. Näin yritys voi erottua kilpailuista. HPE GreenLake todella yksinkertaistaa prosesseja. Lisäarvo on se, että IT-tiimi voi keskittyä siihen, mikä mukautuu yrityksen yleiseen digitaaliseen muutosstrategiaan. Ja jälleen kerran ei tarvitse vain pitää valoja päällä. Sanoin aikaisemmin, että pilvipalvelut, ja tämä on käytettävissä paikan päällä. Ja että HPE GreenLake pienentää kustannuksia huomattavasti, koska asiakkaan ei tarvitse sijoittaa rahaa etukäteen ja kyseistä rahaa voi käyttää muualla yrityksessä. Ei tarvitse tehdä liian suuria investointeja ilmitoitettuihin laitteistoihin. Tämä on erityisen tärkeää varsinkin nykyään. Olemme nähneet, mitä on tapahtunut viimeisen parin vuoden aikana. Yritykset yrittävät pitää niin suuren määrän käteistä kuin mahdollista yrityksessä, joten HPE GreenLake todella auttaa asiakkaita tässäkin asiakassa. Hyvä hallinta tarkoittaa, että riski on pienempi, koska koko ympäristö on yksinkertaisempi, koska ratkaisut ovat paikan päällä. Tämä tarkoittaa, että suoriutumista ja latenssia voi hallita asiakkaan liiketoimin vaatimusten mukaan. Ja siis tämän verran osaltani ja nyt annan puheenvuoron Andylle. Kiitos. Kiitos. Kiitos oikein paljon tästä. No niin, minä haluaisin nyt vain käydä läpi. No niin, nyt koirani alkoi heti haukkua just hyvin pahaan aikaan, pahaan kohtaan. Asia, joka todella oli minusta huomiota herättävää, oli se, että GreenLakella oli juuri sama sanoma kuin Nutanixillä. Tunnistin monia termejä ja konsepteja nimenomaan siksi, että ne olivat tuttuja minulle Nutanix-universumista. Ja Nutanixin arvoja ovat nimenomaan yksinkertaisuus, päivitysten ja laajennusten helppous, kustannussäästöt, lisäarvon käyttöönottoon ja nämä valtavan suuret luvut, jotka ovat kuin jonkun yliinnokkaan markkinointiosaston laskemia lukuja ja epärealistisia sellaisia, eivät ole sitä. Meidän tarinamme ja GreenLaken tarinan välillä on valtavan suuri synergia. Nyt ennäksellä meillä on joukko henkilöitä, jotka ovat pilviekonomisteja. Tiedättekö, te varmaan tiedättekin, he käyvät asiakkailla ja he keskustelevat asiakkaiden kanssa siitä, mitä he haluavat ja mitä ongelmia heillä on. Ja he katsovat myös, että millä tavalla me voimme ratkaista nämä asiat rahallisesti. Monet ohjelmisto, laitteisto ja palveluratkaisut ajavat taloudellisia hyötyjä. Kun aloitin keskustelun heidän kanssaan, GreenLaken kanssaan, niin näimme, että GreenLake oli nimenomaan paljon, joka puuttui Nutanix-palapelista. Me luomme pilvialustoja. Tämä alkoi monta vuotta sitten, silloin kun HCI siirtyi pilvihallinnointiin ja loi yhdennettyjä tietokantavarastoja ja näin poispäin. Puhun näistä kohta. Sitten on työpöytäpalvelut ja lisäksi voi ottaa käyttöön minkä tahansa sovelluksen. Ja kaikki on keskitetty yhteen paikkaan. Single point. Tässä on kyse resurssien yhdistämisestä. Sovelluksia käytetään ja hallinnoidaan, päivitetään ja laajennetaan samasta paikasta ja helposti tällä alustalla. Ja Hypervisor-ohjelman voi valita aivan vapaasti. On saman tekevää, minkä valitsee. Kaikki käyvät yhtä hyvin. Mutta alla voi olla HPDX-alusta. GreenLake lisää tuon ylimääräisen vaihtoehdon asiakkaalle. Asiakas maksaa käytön mukaan. Ja asiakkaalla on
aina riittävästi kapasiteettia käytettävissä, mutta asiakkaan ei tarvitse hallinnoida tätä kaikkea, vaan Nutanix huolehtii siitä. Ja juuri tämä on se, mitä Nutanixin asiakkaat ja kumppanit ovat hakeneet. Joten HPE:n ja GreenLaken välinen avioliitto oli meille täydellinen ratkaisu. Minne me olemme menossa? Me organisaationa kolmena vuokralaisena haluamme tehdä asiat helpoksi. Voin rauhallisin mielin sanoa, että meidän aito tavoitteemme yrityksenä on tehdä asiat helposti ja helpoiksi. Haluamme tehdä asiat helpoiksi ihan alusta asti ja ihan loppuun asti. Haluamme tarjota helppokäyttöisimmän alustan, jota voi skaalata loputtomiin. GreenLake auttaa meitä tässä tehtävässä. Ei ainoastaan lähtö ole helppoa, vaan myös käyntiin lähtemisen maksaminen on helppoa. Haluamme lisätä älykkyyttä ohjelmistoon siten, että voi tehdä yksinkertaisia operaatioita hyvin helposti. Me voimme tehdä ne sinun puolestasi ja saat myös ilmoituksia tulevista tapahtumista, päivityksistä tai muista. Ja kun puhun ihmisten kanssa, jotka käyttävät Nutanixia, puhumme yhdestä napsautuksesta aina mahdollisuudesta päivittää, laajentaa ohjelmistoja, laitteistoja yhdellä ainoalla napsautuksella. Ja tämä ajatus sopii täysin GreenLaken filosofiaan, eli että kaikesta huolehditaan, kaikkia hallinnoidaan, kaikki on turvattu ja kaikki on resilienttiä. Koska tapa, jolla toistamme tietojen hallinnoijan tietoa, lisää turvallisuutta ja resilienssiä joka ikiseen kohtaan, suunnittelupaikkaan ja asennuspaikkaan. Kyse ei ole jostain lisätystä ylimääräisestä ominaisuudesta, ei, vaan kyse on asiasta, joka on kaikessa, mitä me teemme. Haluan puhua. Asioista, joissa olemme menestyneet. Ja niistä asioista, jotka ovat herättäneet eniten kiinnostusta Nutanixin asiakkaiden keskuudessa kohti GreenLaken ratkaisuja. Tässä on kyse loppukäyttäjistä. Tämä on vain meidän vahvuutemme. Pandemian aika oli meille todellinen tulikoe. Monet ovat ottaneet ratkaisumme käyttöön menestyksellä käyttämällä myös NIC:tä. Datapalvelut tavallaan virtualisoivat sovellukset. Olemme menestyneet todella hyvin, mutta on kaksi mahdotonta aluetta, jotka olivat yksityispalvelut ja tietokannat, ja ennen kaikkea tietokannat. Tämä on asia, jota ei aina assosioida Nutanixiin, mutta ajatus tietokannoista on keskeinen. Se on aivan keskeinen asia yritykselle. Tietokannat ovat välttämättömiä yritykselle ja kaikista liiketoiminnan alueista varmaankin sanotte, että verkossa toisiinsa liitetyt tietokannat ovat kruunun jalokivi. Mutta tiedättekö, he yleensä päätyivät johonkin kalliiseen perittyyn laitteistoon, jota hallinnoitiin erikseen, joiden skaalaus oli vaikeata, koska ohjelmistot ovat kalliita ja laitteistot myös ovat kalliita. Ja joskus laitteistot ovat vanhanaikaisia. On todella häiritsevää, kun järjestelmät on päivitettävä ja päivittäminen häiritsee liiketoimintaa. Siksi päivityksiä ja laajennuksia tehdään niin harvoin kuin mahdollista. Siksi järjestelmät ovat liian suuria, ylimitoitettuja. Kaikkien tietokantapalveluiden päivittäminen on aikaa vievää ja kallista. Ja ennen kaikkea se on täysin häiritsevää. Ja tämä on juuri sellainen kipeä kohta, johon me haluamme puuttua organisaationa, jossa me haluamme auttaa, jonka me haluamme muuttaa. Esimerkiksi, jos on kyse tietokannoista, haluamme tukea kaikkia tietokantojen hallintajärjestelmiä samalta alustalta käsiin. Se säästää valtavasti vaivaa organisaatiolta. Se helpottaa valtavasti yritysten elämää. Siis se, että sama alusta tukee kaikkia tietokantojen hallintajärjestelmiä ja tietojen hallintaa, niiden skaalausta,
ja että tietokannat palvelevat myyntiä ja niin edelleen, että on yksi ainoa häiriökohta. Tarjomme automatisoituja palveluita operaatioiden yksinkertaistamiseksi. Tarjomme korjauspäivityksiä, tietokantien kloonausta ja varmuuskopioita. Kaikki on samassa ratkaisussa. On yksi ainoa hallinnointikohta. Ja se toimii samalla laitteistolla, jota asiakas jo käyttää kaikilla alustoilla. Kaikki tämä vain mukautetaan HPE:n. HPE:n pilvipalveluihin. Asiakas saa kaikki palvelut kuukausimaksua vastaan. Asiakas saa puskurivaran, jonka puitteissa asiakas voi liikkua ylös ja alas tarpeiden mukaan. Ja sitten on myös seisontakorkeus, jolle voi myös siirtyä tarvittaessa. Siis ei ole yhtä tiettyä alustaa tietokannoille, vaan sama tietokanta, jota asiakas käyttää muille sovelluksille, käy loistavasti. Eli ei ole kyse mistään yksittäisestä siilosta. Toisin sanoen, ei ole yhtä tietokantasiiloa, jolla hallinnoidaan tai jota hallinnoidaan erikseen. Tämä sovellus ja tämä tietokanta on ollut uskomaton menestys EMEA-alueella. Se toimii hyvin GreenLaken kanssa. Voit käynnistää nämä tietokannat Nutanix-infrastruktuurissa, jota HPE hallinnoi GreenLaken kanssa, ja sen voi ladata joka toinen kuukausi, ja tämä on ratkaisu, joka sopii loistavasti asiakkaiden tarpeisiin. Olemme nähneet siis joitakin todella, todella hyviä tuloksia tällä saralla. Seuraavaksi haluaisin puhua yksityispilvipalveluista. Tämä on todellinen Nutanix-klassikko. Jälleen kerran, perinteisesti infrastruktuureista puheen ollen, julkinen pilvipalvelu on yleensä se ratkaisu. Julkinen pilvipalvelu on se, joka otetaan käyttöön. Nykyisiä infrastruktuureita tuetaan monilla eri välineillä. Mutta asiakkaiden tahti on yhä nopeampi ja osapuolet turhautuvat, kun teknologia pysyy perässä. Eri liiketoimintalinjat tarvitsevat laajentumista ja kasvamista, mutta infrastruktuuri ei pysty kasvamaan samaa vauhtia. Yritykset tarvitsevat palveluita, mutta suojan ja turvallisuuden puute huolestuttaa ja jarruttaa yrityksiä. Julkiseen pilvipalveluun menevän tiedon määrä on valtava. Ja organisaatioita kauhistuttaa pelkä ajatus, jos he todella tietävät, mitä tietoja julkisissa pilvipalveluissa on. Siksi me olemme päättäneet, että organisaationa, että me tarjoamme asiakkaille mahdollisuuden siirtää tiedot yksityiseen pilvipalveluun julkisesta pilvipalvelusta. Ja asiakkaat maksavat käytön mukaan. Tässä on siis samasta periaatteesta kyse. Näin se toimii Nutanixilla. Eli asiakas ostaa, mitä asiakas tarvitsee tällä hetkellä. Ja maksaa sen mukaan tai sitä mukaan, kun käyttää näitä palveluita. Joten uuden kapasiteetin tai ratkaisun käyttöönotto käy helposti ja asiakas voi itse hallinnoida kaikkea tätä. Asiakas siis hoitaa asiat omalla tyylillään. Vienetsintä on helppoa ja yksinkertaista ja älykästä. Se on intuitiivista ja skaalaus on todella helppoa ja suorasukaista. Myös päivitykset. Jälleen kerran ratkaisu on hyvin suorasukainen kaiken kaikkiaan. HPE myös kerää tämän palvelun yhteen nyyttiin. Siis päivitykset ja laajennukset ovat yksinkertaisia ja asiakkaan ei tarvitse tehdä niitä. Myös suunnittelu on yksinkertaista. Ja miten asiakkaan yritys kasvaa? Tarvitseeko asiakas lisää kapasiteettia? HPE tarjoaa sinulle ratkaisut moneksi vuodeksi ja sinun ei tarvitse huolehtia järjestelmien ostamisesta ja saat aina käyttöösi tarvitsemasi kapasiteetin heti, kun
tarve ilmenee. Haluan kertoa niistä kokemuksista nyt, joista olemme hyötyneet yhdessä, joista kumpikin osapuoli on hyötynyt. Ja tämäkin on asia, joka teki minuun vaikutuksen, kun työskentelin Green Laken asiakkaiden kanssa. Asiakkaat, jotka ovat työskennelleet Nutanixin kanssa, ymmärtävät ja kiinnostuvat samoista asioista kuin HPE Green Laken asiakkaat. Tapaustutkimusten löytäminen tällä sektorilla ei ole ollenkaan helppoa. En ole ennen nähnyt mitään niin helppoa kuin Nutanix. Ja sitten meillä on GreenLake. Ja sitten törmäsimme tähän markkinajohtajaan, vähittäismyyjään, ja he alkoivat tutkia tietokantoja. Heillä oli valtavan suuri Oracle-kiinteistö, joka toimii AIXlle, ja se oli hyvin kallis. Näistä syistä sanoin aikaisemmin, että hallinnointi oli vaikeata. Se oli siilo. Ja tuolla tavalla yritykset eivät pysty kehittymään. Yritys ei pystynyt kasvamaan tällä tavalla. Yritys pikemminkin kehittyi kohti hyperkonvergenssia. Tämä oli jumittumista. Ja sitten he näkivät Nutanixin ratkaisut ja ihastuivat Nutanixin tietokantapalveluihin. Mutta oli myös suuri unelma. Miten jos tämä kaikki tuodaan yhteen? Miltä lopputulos näyttäisi? Millä tavalla osapuolet voittaisivat? He laskivat ja tulos oli valtava. 8 miljoonan dollarin säästöt pelkästään lisenssin kustannuksissa kahden ensimmäisen vuoden aikana. Siis kustannusten säästöt olivat valtavat. Mikä oli johtopäätös? Mikä oli voitto asiakkaille? Mitä muuta voimme tehdä Nutanixin kanssa? Joten he ryhtyivät sitten hommiin ja tulos oli uskomaton. On otettu käyttöön VDI-infrastruktuureita Nutanixin ja GreenLaken kanssa. Ja asiakas on ilmoittanut, että he tulevat avaamaan uusia kauppoja nopeampaan tahtiin. He ovat siirtäneet koko hankkeen Nutanix GreenLake-alustalle, koska he pystyvät tällä tavalla käynnistämään palveluita ja avaamaan toimistoja sellaiseen tahtiin, jotta emme olisi edes uskaltaneet kuvitella aikaisemmin. Joten ratkaisu on vaikuttanut olennaisesti liiketoimintaan ja tällä tavalla tämä vähittäismyyjä pystyy itse vaikuttamaan kasvuun ja tuottoon. Toinen asiakas on jälleenmyyjä ja CRO-toimittaja. Kyseessä on isobritannialaisesta yrityksestä nimeltä C2V. Ja he ovat pilvipalveluiden tarjoaja. Ja heidän palveluita ylläpidettiin eri paikoissa ja koko infrastruktuuri oli oikeastaan jumittunut. Sitä ei voinut skaalata siihen tahtiin, kun yritys yritti edetä. Ja infrastruktuuri oli myös liian kallis siihen nähden, mitä yrityksen voitot olivat. Joten GreenLaken hallinnoimalle Titanic-alustalle siirtyminen, siis Nutanix-alustalle siirtyminen antoi heille mahdollisuuden toimia pilvipalveluiden tarjoajana. Ja he pystyivät täten tarjoamaan palveluita tarpeen mukaan mukautteen resurssit tarkemmin liiketoiminnan volyymiin ja luonteeseen. Ja samoin kuin edellinen esimerkki, tämäkin yritys hakee nyt mahdollisuuksia laajentaa verkostoaan. No niin, ja luulen, että Alan, annan sinulle nyt puheenvuoron. Ja luulen, että sinä pystyt itse nyt ottamaan mikrofonin vastaan, eikö vain? No niin, loistavaa, kyllä, fantastic, siis loistavaa, todella hyvä yhteenveto. Ja kuten hän sanoi, ja varsinkin mitä erään tulee, niin siis nämä ovat asiakkaita, jotka ovat tulleet mukaan GreenLaken portfolion salkkuun. Ja olemme nähneet joitakin todella loistavia tuloksia, kuten kuulitte jo. Haluaisin nyt kuitenkin puhua vähän siitä, että kuten sanoin aikaisemmin, että mitä meidän kumppanimme hakevat GreenLakeltä. Ja luulen, että olemme nähneet valtavasti mahdollisuuksia ja me työskentelemme paljon kiinteämmin kumppaneiden kanssa GreenLaken mahdollisuuksien parissa, joten luulen, että tässä on todella suuresta impulssista kyse meidän asiakkaillemme. Ja halusimme tietenkin, annoimme 17% alennuksen. Ja Nutanix tarjoaa myöskin
alennuksia GreenLake-mahdollisuuksista on kyse niin kauan kuin asiakas on sopiva Nutanix ja GreenLake-asiakas. Ja sitten luulen, että todella on tärkeää, että nämä kumppanuussuhteet ovat pitkäaikaisia, koska siinä vaiheessa, kun projektit lähtevät käyntiin ja tulevat GreenLaken piiriin, niin ne kasvavat ja ne auttavat asiakkaita kasvamaan ja varmistamaan parempia tuloja. Ja huomasimme, että asiakkaat sanoivat, että heidän tulonsa kasvoivat 25% 50% vuodessa. Sen jälkeen, kun asiakkaat ottivat käyttöön Green Lake-ratkaisut, ja tiedättekö, he sanoivat, että he käyttävät nyt myöskin työpöytäratkaisuja, ja nyt on tärkeää, että meistä on tullut luotettava kumppani ja asiantuntija ja neuvonantaja, ja että suhteet ovat pitkäaikaisia. Ja tällä tavalla asiakkaat eivät tuota siirry RFP:n pariin. Joten tässä on kyse siitä, että GreenLake on oikeastaan tarttuva, varsinkin kun työskentelemme yhdessä Nutanixin kanssa. Ja sitten meidän maineemmekin on kasvanut valtavasti. Ja siis tarjomme yhdessä niin laadukkaita tuotteita, että siis ratkaisut ovat ihan oikeasti loistavia, siis aivan uskomattomia. Ja tiedätte, että HPE on markkinajohtaja aivan selvästi. Ja tiedätte, että meidän asiakaspysyvyys on 95% ja yli jopa sitäkin suurempi. Ja kilpailijoilla ei ole samoja tuloksia. Joten asiakkaamme siis ovat todella lojaaleja, todella uskollisia ja se on asia, joka on erittäin tärkeää meille tietenkin. Meillä on tällä hetkellä, me olemme jo 13 vuodella ja meillä on yli 13 000 asiakasta, jotka käyttävät GreenLake-ratkaisuja. Ja olemme lisänneet yli 100 uutta logoa portfoliomme, joten voimme todella sanoa, että tuli kokeesta päästy läpi. Ja luulen, että asiakkaat mielellään puhuvat teidän kanssanne heidän kokemuksistaan. Ja yritän nyt saada tämän diakuvan, en pysty, voisitko sinä tehdä tämän? Eli sanoit juuri, että no niin, aika alkaa loppua, mutta tällä tavalla meidän alennusrakenne toimii. Eli tämä lähtökohtainen alennus lasketaan, kuten näytettiin aikaisemmin, eli otetaan huomioon tällainen pienin maksu, johon asiakas haluaa sitoutua. Ja sitten on se puskuri tai vara, jonka näytin aikaisemmin. Ja yleensä käytämme tässä peukalosääntönä, että 80% arvioidusta kapasiteetista on se, mihin asiakas sitoutuu. Ja tämä on toiminut hyvin tähän saakka. Ja sitten asiakas tietenkin voi käyttää sitä lisäkapasiteettia, joka löytyy puskurista. Ja sen lisäksi on vielä seisontavara, jos asiakkaan täytyy vielä käyttää sitäkin enemmän kapasiteettia. Ja kuten olemme sanoneet, jo asiakas maksaa sen mukaan, mitä asiakas käyttää. Ja kuten olemme sanoneet, jo ei tarvitse käydä läpi mitään raskaita, pitkiä hankintaprosesseja. Ja se siis todella auttaa aivan valtavasti meidän asiakkaitamme ja se todella antaa lisäarvoa meidän asiakkaillemme. Ja ennen kuin päätämme, niin haluaisin kertoa vähän, että miltä näyttäisi hyvä mahdollisuus Nutanix Green Lake. Nutanix ja Green Laken parissa. Me keskustelemme asiakkaiden kanssa kaikkialla ja te voitte keskustella asiakkaiden kanssa kaikkialla. Teidän on ymmärrettävä, että mikä heidän toimintaympäristönsä on. Ja muistakaa, että asiakkaat haluavat pitää yrityksessään niin paljon käteistä kuin mahdollista, varsinkin nykyään.
nykypäivänä, jolloin käteinen on todella kuningaskunnan tai kruunun jalokivi. Ja tämä meidän mallimme mahdollistaa sen, että asiakkaat voivat pitää niin paljon käteistä kuin mahdollista yrityksessä ja että he voivat suorittaa strategisen digitaalisen muutoksen hyvin tehokkaalla tavalla. Ja on todella tärkeää, että kustannukset mukautetaan siihen, mitä liiketoiminta oikeastaan saa aikaiseksi. Älkää pelkäkö keskustella asiakkaiden avoimesti. Olemme nähneet, että asiakkaat siirtyvät mielellään julkisista pilvipalveluista yksityispilvipalveluihin. Ja älkää peljätkö, älkää olko pelokkaita, kun puhutte tästä asiasta asiakkaille. Siis kertokaa heille reippaasti siitä, että mitkä ovat yksityispilvipalveluiden edut ja millä tavalla se ei edes ole kalliimpi ratkaisu asiakkaille. Ja mitä se on paljon turvallisempi ratkaisu heille ja miten riskit pienenevät valtavasti. Monet yritykset eivät suoraan halua käyttää tuota noin julkisia pilvipalveluita johtuen yksityisyyssuojasta tai turvallisuudesta tai suojasta yleensä tai johtuen latenssista. Ja siksi on todella tärkeää, että nämä palvelut ovat paikan päällä. Ja sitten tämä puskuri, josta olemme jo puhuneet, niin se on todella tärkeää myös. On todella tärkeää, että esimerkiksi siinä vaiheessa, kun asiakkaat testaavat jotain tuotetta markkinoilla, niin he sitten käyttävät sen verran resursseja, kun tarvitsevat. Jos asia ei, tai tuote ei toimikaan hyvin tai ei menesty markkinoilla, niin sitten he voivat äkkiä vetäytyä ja käyttää vähemmän resursseja. Ja sitten aika on myös tärkeä asia. Se, että asiakkaat pystyvät siirtämään tuotteet nopeasti tai palvelut nopeasti markkinoille ja sitten saamaan tuottoa siitä niin nopeasti kuin mahdollista. Tämä tarkoittaa sitten, että sykli pienenee valtavasti tai siis lyhenee valtavasti tai ei enää mene viikkoja siihen, että saadaan palveluissa ja tuotteista tuottoa, vaan että tämä tapahtuu paljon lyhyemmässä ajassa. Kiitoksia oikein paljon teille kaikille siitä, että olette omistaneet aikaa tälle webinaarille. Ja puhukaa Nutanixista asiakkaille, niin puhukaa ja kertokaa asiakkaille menestystarinoista, kertokaa, että kuinka tärkeää kaikille osapuolille on se, että me sitoudumme, että me osallistumme täysillä. Ja jos te tarvitsette meiltä tietoa, niin siirtykää, kääntykää puolueemme, me annamme teille niin paljon apua ja tietoa kuin tarvitsette. Ja haluaisin nyt antaa puheenvuoron takaisin Angelle. Kiitos oikein paljon Alan ja kiitos oikein paljon Ian. No niin, kuten sanoin alussa, tämä on äänitetty ja me siirrämme tämän Tech Data Channel Academyin. Ja koska meillä on ollut tämä pieni tekninen ongelma, niin me tulemme sitten asettamaan tämän webinaarin käyttöönne kaikilla eri kielillä ja tulemme lähettämään teille oikean linkin oikeankieliseen webinaariin, jotta te pääsette sitten tähän sisältöön. Pyydän anteeksi näitä vastoinkäymisiä. Sitten tulemme myöskin ohjelmoimaan tämän uudestaan ja tulemme varmistamaan sen, että kaikki kielet toimivat ensi kerralla, kun meillä on webinaari, joten tulen pitämään huolta siitä, että ensi kerralla asiat menevät täydellisesti. Kiitos oikein paljon teille kaikille, kun liitytte tähän kokoontumiseen. Kiitos Ian. Joo, meillä on pari minuuttia tässä jäljellä, joten ja meillä joku esitti todella hyvän kysymyksen, todella todella hyvän kysymyksen. Me olemme puhuneet asiakasreferensseistä ja että miten tämä alkoi. Alkoiko tämä infrastruktuurista vai alkoiko tämä tiimistä vai alkoiko tämä tietokantatiimistä? No, tämä on todella hyvä kysymys, koska tässä oli vähän kyse kaikesta, koska me organisaationa meillä on taipumus, tai siis me olimme infrastruktuuritiimissä alun perin, mutta sitten hyvin nopeasti ymmärsimme ja esitimme kysymyksen, että mitä ongelmia asiakkailla on tietokantojen kanssa? Ja asiakkaat sanovat, että heillä on paljon ongelmia tietokantojen kanssa, joten saimme sponsoroitua ideamme, jotta voisimme ottaa infrastruktuuritiimin mukaan näiden tietokantaratkaisuiden löytämiseen ja tietokantojen hallinnoijat tulivat mukaan tähän ja sitten meillä oli todella vankka ja hyvä keskustelu keskenämme ja tällä tavalla sitten löysimme tämän ratkaisun ja pystyimme laajentamaan sitä.
Ja se oli, tämä tässä kävi tällä tavalla siksi, kun tiesimme GreenLaken ja tunsimme asiakkaamme. Ja silloin ajattelimme, että tietokantojen käyttöpalveluna GreenLaken kanssa olisi todellinen ja erottuva ratkaisu. Kiitos oikein paljon tästä, sanoi Angie, ja kyllä sitten asetamme teidän käytettäviksenne tämän webinaarin Tech Data Academissa. Kiitos teille kaikille ja hyvää illanjatkoa. Kiitos, näkemiin.